Hei! Ja tervetuloa mun kanavalle. Mun nimi on Mikko ja tän kanavan nimi on Alaston tuottaja. Mun videoissa päästään usein viihteen kulissien taakse, koska siellä minä työni puolesta pyörin. Me on tullut Pietakaalle katsomaan Saaraa, eli varta vasta tänne Lontooseen X Factoria varten. Mulla on adrenaliinia. Tää on niin hauskaa! Seuraavaksi on vuorossa aika paljon huutoa Globenista, vuorossa on isäntämaa Ruotsi. Tuotan myös Tubekonia, eli Suomen suurinta YouTubettajien tapahtuma. Tubekonissa tulee mulle monella tapaa mieleen Jyrki. Jyrki oli Suomessa MTV3-kanavalla 95-2001 lähetetty suomalainen nuorille suunnattu iltapäiväohjelma. Ja tuo huivipää tuossa olen minä. Tubettajat on antanut mulle ihan hirveästi vinkkejä tähän hommaan, eli kiitos teille. Miten tehdä hyvä My Day-video, kun tää on mun eka ikinä? Hyvä My Day. Niin. Siinäkin käytetään sanaa monipuolisuutta. Eikä. Totta kai, tällä kanavalla seurataan myös mun arkea. Tsiikatkaa, täällä on omenoita. Mulla on uusi lelu. Mun arkeen kuuluu tietysti myös se minun komeampi osapuoleni, Asmo. Tiskaa. Täällä heidän rännit on ihan paskaset. Elää kato tuommoisiin paikkoihin, mä en halunnut tietää. Mutta nyt esittelyt sikseen, tervetuloa mun kanavalle. Tilaathan sen, katsotaan videoita, nähdään pian ja sillä välin muista rakastaa itseäsi. Moro!